pitää itse julkaisu siis jokaiseen Euroopan maahan, kun joo, se menee jokaisen Euroopan maahan. Sitten se menee Pohjoismaihin minus Suomi. Minus Suomi. Niin. Ja sitten tota, se menee hyvin todennäköisesti Japaniin ja USA. Japanissa varmaan niinku luulisi, että siellä on nimittäin markkinaa vähän kaikille. Markkinaa vähän kaikille, että siellä sitten kun rupeaa joku rullaamaan, niin siellä sitten rullaa niinku hirvittävän suurella, kun siellä on rahaa ihmisillä. Niin mikä... Ei me tätä rahan takia tehdä. Ei tietenkään. Ei tietenkään. Kyllä se on niin snadi porssi tää käden, joka se makee. Ei me rahan takia missään tapauksessa. Millainen tämä sopimus kokonaisuudessaan on? Lupaako se, sä oot tietysti lukenut sen sopimuksen hienosti silleen kaikki nämä pykälät. Niin lupaako, se... onko se vaan silleen, että me nyt armosta tässä teille tehdään, julkaistaan tämä ja me otetaan kaikki rahat, mitkä tulee vai niin kuin... Joo, just tollaan. Oletteko te ihan oikeasti perehtynyt silleen tähän? Joo, joo, me heti tota, kun me sain sen sopimuksen, me vein sen muusikkojen liittoon. Ja sen muusikon liiton asiaajan kanssa sitten katsottiin se kohdakohdat läpi. Kiitoksia.